Kolmona. Ykkönen. Kaksi. Jees. Toiminta on pääasiassa tuolla alueella niin kuin avorivissä. Tuossa on suurin piirtein tuossa ja tasoja, mitä pyritään ottaa haltuun, niin että noista pystytään vaikuttamaan tuonne vihollisen suuntaan. Pysytään aukoissa, jos voitte niitä aukoista löytää itselleen suojaa pusikoista ja montuista ja rakennuksista, niin käyttäkää totta kai. Mutta pyritään siihen, että meillä on niin kuin mahdollisimman paljon tuosta ajasta, minkä ollaan paikallaan, niin 4 putkea osoittamassa suurin piirtein samaan suuntaan. Pääasiassa vihollinen tulee ihan varmasti käyttää noita keskeisiä kukkula-alueita ja sitten tuota pohjoista rakenteita plus niitä monttuja, mitä sieltä löytyy niiden omien vaunuinsa piilottamiseen. Niin se hetki, kun sieltä vihollisen vaunu avaa tulen, niin meillä pitäisi olla sellainen tilanne, että pystytään vaikuttamaan sinne mahdollisesti niin kuin mieluusti 2 vaunulla vastaan. Optimitilanteessa meillä on puhunut kaikki 4 vaunua yhtä vaunua. Tehdään silleen, että kun tehdään liikkeet, niin liikutaan vaunupareina, eli meikäläinen ja Vic 1 pääasiassa painaa tuossa etelässä tai idän puolella kumpi vaan, ja Vic 2, Vic 3 toimii sitten vaunuparina. Silloin kun kärkivaunupari liikkuu, niin 2, 3 pysyy paikallaan ja tukee tai tähystää, ja sitten päinvastoin, eli liikutaan meidän vaunuilla 2 vaunun ryhminä telaketjuutta. Pyritään välttämään sitä tilannetta, että kaikki vaunut liikkuisi samaan aikaan. Ja ei ole, niin kuin, meillä on aika hyvä standoff mun mielestä matka nämä vaunut. Meillä on hyvät optiikat, näkee kauas ampuu, on tovit sun muut. Et jos semmoinen taistelu alkaa meidän ja toisten vaunun kanssa kauan pitkältä matkalta, niin uskoisin, että ollaan paremmassa chanssissa voittaa se kamppailu, kuin että ne pemarilla saa meidät rikottua. Plus toi Bradlinkin kestääkin vähän jotain estämään. Toivotaan, että ei ole sumua optiikoissa. No joo, en tiedä minkälainen on näkyvyys. Sumua on aika paljon. Ja eikö se ollut, että ampujat kannattaa pitää? Varsinainen briefi, joka päättynyt. 2 minuuttia ryhmäjohtava briefi. Mitä? Ampujat? Eikö se ollut, joku vaunussa pitäisi pitää alfaa kuulolla? Joo, pitääkään. On se sitten driveri tai ampuja. Joo. Ampuja on yleensä aika hyvä. Mitenkä noi tai vaunuparit, käytetäänkö ne samaa lyhyyttä vai eri niin kuin omia vaunun lyhyitä vaan? Pitäkää vaikka vaunuissa jokaisessa lyhyt, tai onhan se intercomikin nykyään toimii. Niin. Voidaan pitää niin kuin vaunut vaunuverkossa, sille, että komentajat kuulee mitä tapahtuu. Mä pyrin pitää silleen, että mä, kun annan niitä käskyjä liikkua, niin mä pyrin siihen, että annan niin kuin valmistamiskäskyn, että tiedetään, että ollaan kohta lähdössä liikkeelle jene. Yes. Varmaan tämä jalkaväen liike tulee tahdittamaan tuota meidän toimintaa enemmän kuin vastustajan toiminta. Selvä. Ja jos sattuu käymään semmoinen, että JV tarvii kipeästi vaunuja tuonne mettään itselleen tueksi, niin todennäköisesti tulee sitten tapahtua niin, että mä lähetän Vic 2-3 sieltä lännen puolelta vähän niin kuin oman asemien eteläpuolta koukkaamaan tuonne metiköihin ja pidetään Vic 1 nollan kanssa tien itäpuolista aluetta turvattuna, koska on pienemmät chanssit sille, että tulee jotain JV-koukkoja kylkään. Älkää lähtekö yksinäisellä vaunulla sooloilemaan mihinkään, koska meillä varsinkin tuolla länsipuolella ei ole minkäännäköistä tiedustelua kautta sitä tykkitulen tai JV:n turvaa. Kommunikoikaa. Ja eritoten sitten, kun lähestytään Vic-tasoa 3, niin se länsireuna on varmasti semmoinen alue, että on hotelli, kutonen ja vastaavat, missä vastustaja on pitänyt ainakin joukkoja. Niin ei mennä sinne ilman, että ollaan vähän rumuteltu HE:tä sinne hotelli 6. Primarkka, mä haluan, että sä kuuntelet alfaa. Juu. Aapeli, kuuntele vaan Romeo. Ryhmäbriefi aika päättynyt. Admin tehtävä tulilla. Jees, miksi mä sinne JV-verkkoon, Haaris kuuntelen Victor-verkkoon, mä pitäen Victor-verkossa.
Sain. Selvä. Otetaan myös tuo oma lyhyt, jos sillä, jos tota, on Turun aattina, niin en tiedä toimiko Intercovin plus, että jos minä käyn kiikaroimassa itse, niin voin sitten ohjata vaan noilta ulkopuolelta. Tän pihalla. Kolmonen Victor Verks. Joo, kuuluuko tämä intercom? Joo, kuuluu. Ei kuulu. Victor 3, verkko, YK. Victor 3, lyhyt. Joo, YK. Ykkönen pitkän taivuuden. Kyppi taivuuden. Ja ees oleva vaunun perään Mars. Oleva monenkin. Selvä. Kakkonen. Alfa taajuus kuutelussa. Nelonen taajuuden. Niin tästä vielä Victor 3, kuuluuko intercomissa tämä? Intercomissa. Joo, kuuluu. Loistavaa. Saanko mä kepsiä tähän vaunuun? On, joo, löyryhmille. No niin, vaan. Tosiaan safe startit on loputtua, kuten sovittiin. Jonkunnäköisessä... Vaunussa ei se on aina vuonna ykköselle. Viimeistetään tavoite ykkösellä ja hylätään ajoneuvot. Sitten joukkoina lähdetään etenemään. Joo, hylätään vaan. Päin. Mä ajetaan tiede pitkin, kun tulee mutka vasemmalle, kun ne on 200 metriä. Sitten lähdetään siitä seikkailemaan pohjoiseen. Selvä. Mutka tulee tässä. Jes, vasemmalle. Näkö tietä pitkin edellä? Joo, tietä pitkin. Mistä se kääntää? Tuo. Ja sitä vaan Nordin ajetaan Rammerissa. Se nämä tää oikealla puolella. Köppi on jo hummerissa. Nelonen tulee ja kympin taas. Apa vaan osais. Mä en tiedä onko mä järkeä ajatella mä että olen... Joo, Victor 2 on tossa niitten paikassa ja meidän paikka on Northwesti. Mä pystyn ajan tosta ohi. Kunnes päästään ainakin tuon tavoite ykkösen. Joo, otas ees, otas ees. Se on tossa viskikuutossa, on tossa kivyöryä. Se on varmaan kysyä, että on ajoneuvot sinne. Kakkonen ehdottaa, että viskikasilla on ihan hyvä suojainen paikka. Victor 10, Victor 3. Sekin toimi. Jätetään viskikasilla. On kyllä niin suomalaista mähtä, että me jätän tuonne vaanun kanssa. Mä en ole tuonne mähtä ollenkaan tässä alussa. Ei pysty liikuttaa turrettia varmaan, kun ottoiden altti. Veikkaa, että johtuu siitä. Pystykö nyt?
Ei pysty. Ootapa hetki. Saat olla, että ajaja on turnautti. Joo, mä olin turnautti. Pystyykö nyt? Nyt pystyy. Eli jos ajaja on turnautti, joo. Mä oon nyt safe startin ajaa vaan pihalla. Tai no, se on ihan sama, että mä oon nyt sisällä. Ei ole niin väliä. Sitä turnouttia kannattaa käyttää sillä, jos on sitä tiivistä metsää, eikä pysty oikein ohjaa niin kätevästi. Victor 2, Victor 3. Jep, näinpä se on. Kolmonen puskee teidän eelle tuosta vasemmalta puolelta ja sitten kun se jästettiin loppuun, niin lähdetään sitä metaan laittaa haettaa vähän Northwestista omaa paikkaa. Eli ajaaja suoraan tuon Victor 2 ohi maas. Selvä. Safe starttiraja etu on oikein. Ja ajaa ja siihen sen kuusen vaunu 10 metriä mars. Ja seis. Ja sitten kun safe startti loppuu, niin painetaan tuonne omalle tasaa ykköselle niin sanotusti 1000 mulukkua. Sille jo kaikki vaunut liikkuu. Käännä vaunusuuntaan 4-0. Ja ampuja näet varmaan sen suunnassa 40 on se lato. Näkyy metään kärki, siellä on lato, niin siinä ajellaan sitä. Elikkä täyttäkää sua lado ohi ja sinne meidän tasalle. Ja ei tarvitse ihan täysillä, mutta sille, että ei tarvitse safety pohjassa, mutta tuplavet. Joo. Kun liikutaan, ampuja skannaa sitä lattoa ja siitä oikealle. Tää suuntaan 40-50. Sain. Victor 3 tiedottaa, ajetaan tuohon tasaa ykköselle. Siinä on sillä Northwest-päädyssä näkyy kartassa lato, niin ajetaan sen taakse. Ja Mars. Ykkönen liikkuu. Kyppi saa. Minkälainen näkyvyys teillä on pihalle? Mä en nimittäin ojia pysty spottaan kovin hyvin. On hyvä, jatka vaan. Hidasta ojaa tulle. Jatka vaan suoraan ohjelta, ei tullutkaan ajatus. Korjaa vähän vasemmalle, että päästään ladon kanssa. Suunta hyvä eteenpäin. Kyllä se on. Joo, näin. No ei käänny suoraan nortista, että mä sen ladon tässä seis. Ajaa hyvä. Eteenpäin vielä siihen ladon kulmalle 10 metriä. Vaunu seis. Kolmonen saavuttanut viskikasin norttiisti puolen ja odotetaan täällä muuta joukkoa, että jalkautetaan samalla. Kyppi saa, kyppi myös viski 8. Pysykö tässä maka ulkona kiikaronsa? Joo. Alfa on jalkautunut viski 8 alueelle. Norttiin sitten. Kyppi saa.
mikä meidän roe on. Jos näkyy, että varmasti on vihollista, niin tulee jopa. Sain. Nelonen, viski, kasi, jalkautus. Me tiedostetaan, missä kolmonen menee. Ootteko vielä päässyt viskikasille? Kolmandodille lenki siellä ekana ja ollaan kädessä. No ne helvetin hyvä. Sitten vaan joukkuet liikkeellä. Otetaan kasaa tavoite ykkösen. Missä suunnassa viskikasi on meihin nähden? North. South east. Joo, no, okei. Okay. Ampuja, voitko kannata arvaa sitä aluetta? Mä tsiikailen itse Norttiin tästä ladon kulmasta. Sain. Onko sulla HE vai AP putkassa? HE. Kakkonen tavoite ykkösen southwestin puolella 50. Nelonen tavoite ykkösen saattaa puolen mäen päällä. Mä saan vaan tavoite ykkösen. Jalkaväki tavoite ykkösellä. Jyppi, saan kaikki. Lähdetään liikkeelle kohti tavoite kakkosta. Ykkönen vielä vähän jäljessä. Ollaan kohti tavoite ykkösellä. Jyppi, saan. Tuukaa omaan tahtiin. Tässä on kaikki olla kaikki Victorit asemissa kivasti ja pysytään tässä ja odotellaan, että eli odotellaan, että JV pääsee vähän kärkkiin. Kolmonen saavuttanut kepeä, kolme tien. Onko siinä aseessa, miksi on miten hyvä optiikka? On se ihan hyvä. Yes, good. Kuskina ei hirveästi näe mihinkään. Ajaa jo tästä, kun lähettää ne valmistaudun liikkumaan suuntaan 2-0. Näkyy tuo viski yksi latoa tuolla. No, aika helppo mennä sinne. Vielä ei ole joukkueen ryhmiltä ilmoituksia, sitten kun on ylitetty kepe 3 tiesi. Otetta JV liikkuu. Niin sullahan oli Haaristoon Victor-verkkokuuntelussa. Kyllä on. No niin, hyvä. Huutelen vaan Miksullekin sitten lokaalilla, jos Miksulla ei ole sitä kuuntelussa, niin minun ei tarvitse enää erikseen radiolla ulistaa.
Selvä. Mä saan muuta hetkeksi tästä löpöä. Good. Kakkonen ylittää Quebec 3 tien. Kolmonen ylittää kanssa. Jalkaväki ylittää Quebec 3 tiet. Selvä. Ykkönen ja kakkonen valmistautuu liikkeelle lähtöön, tuottaa niitten liike. Ampuja sai. Nelonen ylittää Quebec 3 tien. Kymppi, saa kaikki. Kohta lähettää. Tossa olisi oikein sitten Viski kolmosen eteläpuolella tommonen iso lato, mitä voi käyttää suojaa. Joo. Siis oletettaen, että meidän pitää käyttää noita vihreitä tasoja. No se on vähän, se on vähän maaston mukaan. Mä olen, että olisiko se järki, olisiko se fiksunut, jos me oltais täällä mentäis tämmöitä alla, että... Kakkonen saavuttanut. Me ollaan vähän yksinää silloin, jos mennään siellä. No joo. Tämä voi jo, se mennä oksesta. Tehdään sille, että mä reitys, että mennään ensin tuohon sille Viski 1 ladolle, kun liikutaan, niin sitten siitä kimmotaan sitä vähän istin tuonne sinne Viski 3 suuntaan. Joo, se kuulostaa hyvältä. Se saattaa se iso lato näkyäkin tuossa suunnassa 58 aikalaan. Tässä vaiheessa alkaa ottaa meitä kohta täältä etelän puolta vastaan. Ampuja näkee. Betoninen lato. Eikö kohtuullisen iso? Kyllä iso. Tämä joukkue tiedottaa Victor siirtyy tasan 2. Kuka ryhmä ampuu? Tämä osaa kontaktia. Jalkaväki kontaktissa. Nelonen on nyt... Joo, niin kuuluu. Nelonen on jossain Quebec 3 pohjoiseen. Kolmonen, kakkonen. Avaisitko kautta tulla niin vestiin päin? Kolmonen avasi tällä sekunnilla ja tulee vestiin päin. Ykkönen ylittää Quebec 3. Eli nelonen on tässä Echo 1 tien eteläpuolella Quebec 3 pohjoiseen. Siellä on yksi ryhmä kontaktissa ilmeisesti vestien päin. Päällä se vielä oli. Omia vestien saavutta saa. Millä alueella? Kolmasella Bemari, äänihavainto on northeastin, peikkainen on 400 metriä. Bemari äänihavainto jossain northeastista jonkun ryhmän pisteestä. Kolmonen liikku. Nelonen tosiaan tuossa kukkulaa vihollista kivillä, ainakin yksi tai ellei useampi. Kyllä. Sekä vihollisen vaunu kontakti meistä pohjoiseen. Eli otan nyt ensin suuntaan 20, se 51 lato. Joo, näkyy. Kakkonen ylittää ekokasi auki. Vaunu havainto on jonkun ryhmästä pohjoiseen kulma. Ja sitten kivillä on havattu ja nyt suuntaan sitä toista lattua. Kolmosella äänihavainto vaunusta. Kakkonen näkyy tuossa ees. Ampuja, skanna, nortti. Ampuja, nortti. Yksi viisi, toistatko vaunuhavan? Ykkönen kymppi. Ykkönen kontaktissa. Kymppi sain, missä? Tiellä?
GP3 50 metriä pohjoiseen. Ja eli kyllä kun Eko 7 Eko 3 vaan onhan vaan tossa vähän kiveessä. Lapsipakki. Nelonen kontaktis länteen. Siinä on, näetkö sen kahden kiveen välistä päässä? Oikea vasen suora. Ota oikein. Oletetulla vihollisen mäellä nyt savua. Jos sitten vaan 3-0 tietä pitkin. Tää korja nyt on hyvä, ota, nyt, eikö joo, nyt se jäänyt ladon kulmalle, vasemmalle kulmalle. Vasen, joo. Onks liian lähellä lato? Tässä on ihan hyvä toistuks. Vik 2, Vik 3. Ootko te missä? Kolmonen saimme ollaan 53 eteellä ladon takaan. Kakkonen omassa tulee vihollisen. Eli Viktor Kakkonen on tuossa meidän Northeast puolella. Tuo on 4-3 mehtä, se on siinä. Joo. Se on. Aja tielle 5 metriä ja sitten käänny vaunu tien suuntaisesti. Selvä. Tähän se. Kakkonen, nelonen. Kakkonen. Ampuja skannaa vieläkin tuota Norttia. Lämmeli tähän neloselle, onko missä päin? Ampuja Nortti. Me ollaan jossain EK3 aukeen etelä reunassa. Ykkösellä on lämäri nelosen vieressä. Löydätte sitten meitä. Oliko se nyt tuo HE-putkassa vai AP? HE-putkassa. Joo, se on putkessa ja nyt mulla on toi päällä, mutta voi on putkessa. No niin, jes. Vielä tavoin. Jossain tuossa mustalla alfa 3 merkin paikkeilla, ehkä siitä on ortiisti, ihan kyllä sanoa, että täällä on pipitumme tässä. Joo. Mä otin tuonne EK3 aukeen pohjoisreunan kontakti, siellä on ainakin partion verran väkeä, vaan enemmänkin. Ykkönen, nelonen. Nelonen, teille on tulossa lämääri siihen ykkösen puolesta. Kiitos. Kymppi otti singosta. Kymppi kolmonen. Kymppi kolmonen. 15, en saa yhteyttä kymppiin kolmonen lähetä. Kolmannen tiedottaa. Meillä on yleensä ääntihavaintoja sitä Femarista villiveikkaus, että me laittaa sitä asemia jonnekin tuonne EK9 paikkeille. Ainakin siellä pääsee kuuluu. No kuitti kolmannen teidän asemaan toi musta. Jalkaväkin arvioi EK9 vaan. Tää on siinä paikkeilla varmaan siitä vähän nordistiin vielä, että ollaan hilleillä. Me pidetään toistaiseksi nämä asemat ja yritetään saattaa joku koko alfa 2, alfa 15, mikä on sun sijainti tässä kontaktissa. Kakkonen ei ole kontaktissa ja kakkosen sijainti jossain alfa 3 pisteen southwest puolella. Koitti, pitäkää siihen. Viktor 2 ampuu. Nelonen, kymppi. Johonkin east. Nelonen on ajaja. Tuosta Quebec 10 metriä. Ettepä Mars. Mäkin 4 sen southwest puolella paikkailla. Vahvuus. 6. Ampuja skanna tuonne northeast, mikä Viktor 2 ampuu. 3 southwest. Ampuja northeast. Ja ykkönen kymppi. Tilanne. Sinne mihin kakkonen ampuu, niin laita soittaa kookot.
Voitele enemmän vasemmalle. Ykkönen kyllä. Ykkö. Mikä on siinä siellä tilaa? Ollaan etelään. Noin vielä osa. Hyvä, tuli isäs. 924. Koitti. Pystyttekö te kornoimaan teidän etenemisen toille mustille Alfa 1 ja Alfa 4 markkarin? Meistä Northwestiin ja Westiin on kuulosti vihollista. Tällä hetkellä ollaan tehty tappioita vartin verran. Koitteli. Voidaan yrittää siirtyä sinne. Menkää varovasti. Kornokas nelosen kanssa. Ei lähdetä nyt hyökkäämään ennen kuin saadaan tää komppania tähän tai joukkue tähän näihin mustiin asemiin. Kuitti. Ilmoittakaa, jos tarvitsette apua, niin lähetetään Alfasta kakkosesta sitten joku partio kaukkaa vestiin sinne niiden vihollisten sivuistaan noin kevekkaaksi. Kuitti. No eli kömpi vaan on pelistä pois. 10-4. Nelonen lähetä. Niin, komponen päällikkö kaatui. Nelonen ja... taistelu valmiina tämän Mäki 5-4 päällä. Vahvuus. Joo, kahta on mustissa asemassa JV. Kuitti 4. Oletteko kornoissa yksi? Näköjään tuo yksi mitä onkin välittää tietoa. Metsän reunalta ja mustia asemassa. Yritetään. Hyvä vaan. Mua aavistuksen huolettaa tuo Northwestin mettä. Mä koitan katella sinne, mutta ei sillä näkynyt. Nelonen. Me tullaan sinne mäki 5-4 teidän luokse. Kuitti, me ollaan sen... Ajaja, paki tässä samaa 10 metriä, mikä äsken otettiin eteenpäin. Vaanu seis. Samat tähystyssuunnat. Sehän on ihan hituus. Kokkonen. Joo, kääniä saa muuta. Moottori. Kokkonen. Hei, jos teillä ei ole kontaktia, niin lähtikää varovasti etenemään sinne kohti teidän punaisia asemia. Kunhan nyt nuo saa nuo ykkönen, nelonen varmistettu se kepekki kakkosen, niin ne tulee sitten perässä tien myötäisesti. Luultavasti pakko mennä keskimmälle tätä metsään, muuten me ammutaan jostain köysiin paikkeilta. Joo, menkää ihmisiä. Kymppi ampuu vaunusta liikuntakyvyttömästä sitä omasta vaunusta tuo makasiin tyhjäksi ja liittyvät sitten ykkösen lähisuojamiin. Joo. Sitä on tuo ampuminen tuo. Kolmonen kakko. Okei, meillä on kontakti suoraan pohjoiseen, mutta ehdotan, että kun edetään, niin mennään suoraan pohjoiseen. Toista. Kakkonen on kontaktissa pohjoiseen päin. Kaksille tiedoksi kolmannen lähikontaktissa suoraan vestiin. Päivi on jostain EK7 vestiin, ehkä 100 tai jotain sellaista. Eastin good. Vestiin. Okei. Okay. Sekä vaan siinä minä hyppäsin kuvasta, kun se ojaa se kiikari vähän tullut vestiin. Ampuja. Jossain alfa, musta alfa 3 ja se ja ekoseiskan välillä, jos pitää arvata. Okei. Okay. Joo, ne lähti vetäytyyn norttiin. Ne oli varmaan nämä oikeesti northwestiin tosta ekoseiskasta. Kuitti, me oltiin siitä meidän asemista suoraan pohjoiseen kontaktissa. No, se oli varmaan sama vihollinen sitten. Kuitti. Ykkönen, nelonen. Ilmoittakaa sitten kohteisilla mustilla markkareilla, niin lähdetään sitten siirtää teitäkin eteenpäin. Ilmoitetaan Victorille, että mustalta saa meillä hallussa. Okei, ethän oo sitten vaunun takana.
Joo, ykkönen lähti siirtynyt mäki 5, neloselta suoraan pohjoiseen aukeen laittaa, nelonen lähtee nytten perään. Ei jos Oonen, niin jos tulee äkki lähtenyt, niin on kuitenkin. Tervetuloa, mä oon huomannut, että mun lörkyyn. Kuulta tällä. Kakkonen lähtenee etenee sen vihollisen päälle. Kolmonen on punaista savusta, Patera vaan suoraan niistä tällä hetkellä kuin 300. Voitte. Ykkönen, jatketaan sitten. No siellä miksi oma JV on mustissa asemissa ja osa siitä puskee ekoneloselle, eli ihan oikeassa reunassa. Joo, mä tiedän, missä jalkaväki menee, mä kuuntelen niitä, mutta mä en kattele karttana, mä en tiedä suuntia. Sä voit käyttää niitä suuntia mulle tarvittaessa. Aa joo, eikö niin joo, joo. Tuo tieto tuli Victorin verkossa. Ykkönen nelonen nyt tässä Alfa 4 mustan markkerin vieressä tien reunassa. Joo, kuitti. Omat Victorit on pikkasen sekaisin, sillä on ainakin omia Victorit. Oma JV:tä on aika lailla suunta 70 ja siitä oikealle. Eli ei aiheuta tulen käyttöön mitään tästä asemasta. Siirrytään nelosen kanssa Northeastiin päin. Joo, alkakaa tien myöntäisesti etenee sinne kohti niitä punaisia asemia. Tein kakkonen ja kolmonen olette sitten päässyt eteenpäin, onko se vihollinen saatu perääntymään? Kakkonen edelleen kontaktissa vihollisen. Kuitti. Ja vihollinen arviolta Ekko kolmosesta North Eastiin, onko oikein? Kyllä. Sori, mitä Alfa 3 pisteestä pohjoisen suoraan. Kuitti. Tiedottaa saavutettu Eko neljäntiä. Koitti kolmonen. Sähtykää siihen ja otetaan, että muut pääsee eteen tasalla. Kolmonen. Kolmosella on yksittäinen viholliskontakti jossain. Eko vitosella päin metään putelle kyllä Pemari. Takas ne metään suojaa irti, jos on tarvitse. Vaanu ette Mars. Näkkö ampuja, mihin kakkonen ampuu? Ilmoittakaa, jos saatte sen Pemari sijaintia, niin käytetään Bradleytä tuohon. Kakkonen otti tänne metten keskelle konetykkisivulta. Negatiivien nää. Ei ammu tällä hetkellä. Joo, vaan useasti. Nelonen on nyt Eko 3 aukeen vestireunassa tien vieressä. No sanoo radiossa, että Hotel 8 ja siitä johonkin ehkä Norttiin siellä alueella jotain. Noin partion verran vihollista ilmeisesti. Ne Eko 1 iisti puolelle. Mahdollisesti vihollisen sinkopartion havaitsun. Kakkonen saavuttaa EK4 tien 100 metriä. Jätti kolme. Toinen ampuu, toinen vaan ampuu jonnekin, mutta mä en näe sinne, mun on visuaali siihen, mihin kohtiin se ampuu. Nyt on visuaali, mihin, mihin ne ampuu. Joo, näen myös. KK-ta jäljää 800. Sain.
Onko omia vaunuja ykkösen sijainnista suurin piirtein Eastiin? Elikkä ollaan tämän Eko 1 tien... Ei pitäisi olla meidän Eastin puolella. Elikkä omat vaunut ovat Vic tasa 2 maastossa. Kuitti. Meidän tuli havainto, että vissiin ammutti jotain vaunua meidän Eastin. No, että se vaan ulkopuolelle otetaan vaunu. Silleen minuutin välein YKta lyhyessä. Ja ilmeisesti vaunut on jo nähnyt jotain JV-tä, että jätetään puhuttamassa niitä. Sain. Kuitti. Ja mikä oli sen sijainti? Ykkösen sijainti suurin piirtein Eko 1 pohjoisen kohta Alfa 1. JVT ja sillä on jotta puskassa. Victor 10 ja 11. Ja 4 ykkösen vieressä. Koitti. Ajan vaan tietä pitkin tuohon mehtäkumpareen vasemmalle puolelle, missä tuo Victor 2 on. Joo, ei ole visuaalia Victor 2, kuin pitkästi apua. Joo, tien oikealla puolella eka apua ja niin kuin sen taas. Koi. Kakkonen, mikäs teidän tilanne? Tossa ei. Mikä suunta? Kakkonen täys vahvunen tuo Eko 4 tiellä. Onko suunta hyvä? Meni meidän ohot. Oi jo, eteenpäin. No joo, kuit. Pitäkää toistaiseksi se asema. Ei lähetä puskee ennen kuin saadaan noin meidän viikkoa. Joo, ollaan tässä. Hyppään ulos. Joo, nelonen menee tuolle. Ampuja tähystää pohjoiseen. Nelonen tiedustele, onko yhtään kyllä se palvelu puhuttuja? Joo, se on tuolla Taipaleen kylässä. Ei vaikuta meihin. Suunta on noin 60 metriä kaukana. Vihollista on nyt mustalla alfa 1 merkillä, eli tämä on myös meidän selustassa. Jalkaväen takana kuulemma vihollista alfa 1 mustalla markkerilla. Selvä. Ykkönen. Paljonko teillä oli miehiä elää? 1+4 ja tämä rivillä nousi. Ja koitte. 10 ykkönen. Lähetä. Mennään tässä ojaa suoraan meidän asemista pohjoiseen, mistä päästään liikkumaan tuonne seuraaville taloille. Näköhavainto siitä Pemarista, se on Eko 9 etelään kai noin 100 metriä, se on ihan aivan keskellä tuota aukeata. Eko 9 etelään 200 metriä pihansa Pemar, kuitti. Nelonen voi lähteä metsästä. Nelonen, pistäkääs joo, tuhot kassi, jos sä sai sitten maassa. Eko 9 etelään aukeella vihollisen Pemari. Tää nyt tarkemmin arvata. Joo, se on siellä Taipaleen kylään takana, ei vaikuta meihin. Aukeella. Joo, siellä on vihollisen jalkaväkeä kuulemma Quebec 1 ja Quebec 2 välissä ja ovat tuhonneet ruosteen porukka. Elikkä joukkueelle tiedoksi.
kymppi kaatunut, mutta kolme vaunua on toimintakykyisiä. Muutetaan vähän suunnitelmaa, otetaan ne Victorit tänne meidän mukaan asemiin. Ja sen jälkeen kun ne on tässä tiellä, niin lähdetään puskemaan sinne Norttiin. Nelonen suojaa sinne Eastiin, tuhoa sen vihollisen Pemaarin sieltä Echo 9. Kymppi ykkönen. Lähden. Ykkösen sijainnista Southiin on ainakin yksi vihollisen jalkaväki taistelija nähty. Joo. Ajaa vaan tielle ja käännä tien suhteen. On meidän selustaa, niin ykkönen ottakaa asemassa sinne Southiin. Samoin kakkonen, niin otetaan se vaan se, kun otetaan se koukkaava vihollinen. Saadaanko vaikuttaa vihollisiin? Saadaan. Sai, otetaan asemat Southiin. Ampuis kannan Northiista. Ampuja Northiista. Nelonen kontaktissa vaunun kanssa. Koitti. Victor 3. Pystyykö kukaan kertoa, että missä päin ne vihollinen oli, niin kiintopiste? Kolmonen. Victor saa 2, Viski 3, siinä on se mehtä 4-3, niin siinä sain kohdalla tiellä. Yksi vihollisen vaunu havaittu Echo 9 Southiin, vihollisen JV koukkaa tuolta meidän mustien asemien kautta Southista meidän selusta. Ykkönen kokko. Alfa 1, Alfa 4 suunnalla Pemaari, musta markkeri Eastissä. Eli se on Eastin meistä suoraan. Suunta 80 aika lailla. Ykkönen. Missä päin te olette? Ollaan punaisella Alfa 1. Näytkö miksi sinne suuntaan tästä? Tässä on vähän puita tiellä, mutta kyllä sinne jotain näkyy. Sinne on toinen Bradley tulossa. On menossa sinne alueelle. Meistä suuntaan Southwest 240 havaittu vihollisen jalkaväkitaistelija. En tiedä, onko sillä enemmän. Vaikutetaan heti, kun pystytään. Valmistautukaa lähtö. Joo, me lähdetään kohta liikkeelle ja meidät alistetaan joukkueelle. Lähdetään tuolta jostain oikeeta reunaa. Kolmonen saa sille siirryttää Alfan taajuille. Joukkueelle tiedossa. Victorit tulee nyt meidän asemiin tätä tietä pitkin kohtaa. Jes, mä pöytäänkin Alfan pitkin. Yritetään saada niitten avulla. Joo, sama. Sama. Victor 3 joukkueen verkossa. No kiitos Victor 3, siirry Echo 1 Northeast puolelle tielle. Alfa 10, Victor 2. Victor 2, Alfa 10. Vaunu eteen, Mars. Liity sen kolmosen, Victor 3 kanssa. Ja tulee tänne. Ja nyt sitten Eastin suoraan. Kaikki ryhmät tässä kymppitilanne tietoa kaipaisi. Kuinka pitkästä kierre kivi vasemmalta? Alueelta. Siellä yksi vihollisen RPG-taistelija vaikutettu. Nyt suoraan Eastin taas. Ei saada visuaalia enää. Voit tykkönen, te olette punaisella Alfa 1. Kyllä, eli Eko 2 ollaan tällä hetkellä. Ja sitten toinen vaunu etuoikea. Saattiin, joo. Kakkonen on Alfa 4. Tässä on kaksi meidän vaunua. Sitten South, niin varmaan joku pari sanaa. Sitten just Eastiin, sitten omien vaunujen perässä. Siitä vaan hönkäsen yli. Se ykkösen havaima RPG-taistelija, se yrittää varmaan Bradleyin kylkeen kiertää tuolta. Se on Charlie kutosesta etelään viimeinen havainto noin 100 metriä sinne metän kulmassa. Ja ampuja skannaa Nord.
Ja ampuja nyt koko joukkoille tiedoksi vihollisen Pemaari tulittaa North-Eastistä mahdollisesti Echo 6, Echo 5 alueelta tai kauempaa tänne metsään. Se Pemaari on Echo 9 South. Edessä olen vaan ottanut 7. Nelonen on... Ajaa lähemmässä 20. Echo 4 länteen 50 ja vahvuus 1 plus 1. Nelonen Victor 2. Ampujalla KK päällä. Joo. Millä puolella sitä latoa se vaunua? Etelä puolella. Tosin nyt siellä manoveerataan äänestä päätellen. Se vaunu oli tosiaan keskellä peltoa Hultean asemassa. Edessä oleva vaunu liikkuu. Liikun vaan paras. Mennään jatketaan myötä tietä pitkin. Se kohtaa Victor 23 on menossa pystyttä. Kuinka pitkälle? Tuhosta vaan. Victor 3, mennään tiedä pitkin Echo 1 matkaa 150 rintua. Joo, varokaa voi tuottaa myös sinne Eastin puolelle metsään. Siellä on myös nyt teidän Westin puolelle, Northwest puolelle jotain RPG-taistelijoita. Kolme. Käänny Eastin me. Täällä on nyt enää aikaa. Ollaan Echo 1 melkein. Vaunusta on putki hajalla. Mitä tehdään? Ampujalla HE päällä. Missä se Victor 1? Joo. Vaan suoraan ajetta Eastin jonkun matkaa. Mä en sitä Westissä ollut vihossa. Kakkosen ja kolmosen takaa. Alfa 10, Alfa 2. Lähetä kakkosen. Kakkosen ryhmä kuollut. Oma jälkäväke Northwest 50 metriä. Vieläkö jatketa? Vahvuus 1 plus 5. Rekka pohjoisessa. Ilmeisesti toista. Alfa 1. Rekka pohjoisessa ei aktiviteetti. Tyhjä rekka. Joo, ihan tämä rekka. Joo, kuitti. Elikkä ryhmä... Kun vaunun suunta hyvä. ...sinne liikaa istiin se vihollisen vaunu jossain Echo 9 maastossa. Sen sijaan kerätään ryhmät tähän punainen Alfa 4 tasalle noin suurin piirtein tai sen sautti puolelle metsään. Me pusketaan siitä tuohon Tango 9 ja otetaan tuo Tango-alue haltuun. Victoreiden tehtävä suojata se Eastin puoli, ettei se vihollisen Pemaari siin kylkeen. Jatketaan East. Victor 3 siirtyy metällä piti eteläpuolella Echo 7 ja jatketaan siitä, sitten katsotaan, jos olet siirryt sen vaan. Joo, kuitti. Alkaa varovaa, ettei se on tosiaan siellä piilossa. Victor 2, ootteko te missä? No niin, nyt ampuja skannaa sitten North North East. Victor 2, Echo 3, East. Ajanko pellolle asti? 100 metriä. Ajanko pellolle asti? Aja. Tässä oli joku äijä meidän Northin puolella. Se on... En tiedä... Oma oli. Tätä sääkin. Tää pelli nyt. Rajaa tuleeko? Suoraan käänny North East. Niin se vaunu yhä Echo 9 saltti olevan ladon vieressä, hold down. Jatkanko? Matalaa profiilia. Seis. Vaunut saa tuhottua sen vihollisen vaunun. Lähetään sitten puskettaan noin. Ampuja! Osaatko tahta sanoa, missä on Echo 9? Osaatko kommunikoida sen verran, jos saat silmät sinne, niin saat se vaunut pois pelistä. Echo 9. Mulla suunta 45. 40. 40 skannauksessa. Meillä on sen tyypit kuuluva. Näkyy joku rakennus nänästä kunnolla. Kuuleeko vaunun verkos kukaan? Sä ajat Norttiin vähän sen. Tää on alfaverkko. Joo. Seis, nyt näkyy paremmin. Nyt näkyy. Ammun tovin. Osuma. Hyvä. Ammukko mättykki. Sait vissi tuhoituisessa palaa. Kolmonen tiedottaa vihollisen Femi otti toviin palloa. Hyvä teetä. Alfa 3, Victor 2. Jalka. Hyvä, loistava. Victor 1. Victor 1 lähet. Mä täystelen sitä. Näkyyks liikettä ympärillä? Ykkösellä, kun tässä yhdenä, kun ajaa ja elossa. Kone tykki hajalla. Se ilmeisesti palaa se vaunu. Savua jo.
Savu. Hyvä. Toimin vielä yhteistyössä nyt kahden muun vaunun kanssa. Sä voit suuntaan maalitauluna ja ajaja, ja tuonne Oijan suuntaan 60 tuon seuraavan kinkaman päälle, niin tuo saa paremmat silmät sinne ampuja sinne kalavan vaunu. Kakkona. Onks hyvä? Pystyisitkö ottaa Echo 5 haltuun? Mulla on silmät siihen, mä oon noin 50 metriä siitä southwestiin, ei näyttäisi olevan vihollista. Kakkonen saapui justiinsa Echo 2:sta itään, voidaan lähteä puskemaan Echo 5. Joo, menkää Echo, ottakaa Echo 5 haltuun. Ykkönen nyt alfa 4 alfa 2 välissä. Aja ja jatka samaan suuntaan. Edessä on noita seuraava oja, missä on puita. Eli 50 metriä vaunu eteen mars. Varo eteenpäin, eteenpäin, eteenpäin. Meitä ammutaan. Ammun tovi. Ei saa tämmönen ohi, meni paskaksi turret. Joo, onks kokonaan? Latan AP-t. Korko paskana. Ei pysty liikuttamaan. Vakki, vaan taakse mars. Koitti, pystyykö toinen prate tuhoa Echo 9 North East Vilsen PMP? Suoraan suossa 014. Victor 3 tiedottaa, turretti paskana kaikki hengissä. Onks siellä yhtään prateita, joka toimis vielä? Ampu jäänkiä yks tai jäänkiä kolmosesta. Tässä olis oja. Mä jätän tähän ojaa suojaan. Joo. Koitti. Mennä ulos kiikaron. Elikkä siellä on pitkä Victorit on hengissä. Pystytäänkö me tehdä tällä vaunulla yhtään mitään? Victor 3 hengissä, turretti paskana. Koitti, eli Victor 1 ja Victor 3 on hengissä, molemmat paskana. Victorit, no te toimitte semmosena pelotevoimana, että toimikaa siinä Echo 4 ja Echo 6 vestipuolella ja pelottelette niin, ettei se pemari lähde puskemaan. Me jalkavailla pusketaan nyt tosta Echo 5 Tango 9 kautta tonne Tango-alueelle. Saitteko? Nelonen kymppi. Miksu, jos mä ajan tommosen rinteeseen silleen keulaa ylös, niin pystyykö ampumaan mihinkä? Pystyy tällä ampua, jos saa jonkun kohteen, mutta tällä hetkellä ei näy. Kaksi ammut maussi. Nyt turretti on sinko. Aika pitkälti taivaaseen no kohteen. Eli meidän tehtävä on toimia pelote-osastolla. Lento vihollinen antaa tumman tuohon äsken ja pyysi tämän aamussa päälle. Lähisoja miehinä tässä. Tässä on sen pemmi tulee tänne alueen. Ilmeisesti voidaan käyttää tykkiä, jos ajetaan sopivaan kulmaan tämmöseen niinku lähinteeseen. Joo. Pohjoiseen kontaktiin. Elikkä periaatteessa ojan reuna. Että se pemaria ahdistaa tämä meidän läsnäolo täällä, niin käy vaan ainakin näyttää tuommoisia tuossa. Kolmonen kymppi. Kolmonen. Mä käteen sieltä. Niin, puskapas suoraan ajaa tuonne northeastiin. Länteen sata. Ja teitä oli paljon. Kolme. Koitti, että katango 5 halta. Missä kulmassa se on se tykki, vaikka onko se ylös vai alas? Se on alas varmasti. Etu, oikee. En mä osaa sanoa. Jos mä kokeilen jotain rinteeseen, niin sanopa, että kulma millä tavalla. Nyt on vaan taivasta. Toista. Taivasta näkyy. Kakkonen kymppi, ilmoita kuin Echo 5. Sano heti, kun on suunnilleen järkevä. Kymppi, kakkonen, Echo 5 tyhjennetty. Koitti. Lähtekää seuraavaksi Tango 7. Näkyykö taivasta edelle? Nyt näkyy puita. Kakkonen. Seis. Echo 6 kuuma. Nyt käännä vähän oikealle, kun jos mä näen jotain. Toista. Echo 6 kuuma. Mä näen jonkun rakennuksen katon. Tykki on jumissa mihin suuntaan? Oikein vai vasen? Seis. Pystytkö sä nyt ajaa silleen, että mä saan tykkiä vähän alemmas? Me ei tuskalleta sinne Echo 6 joo suuntaan lähteä JV:tä, koska se vihollisen pemmi voi tuhota ne. Pysytään täällä. Seis. Okay. Vielä lisää eteenpäin. Tuossa edessä on seuraava oja tulossa, kun otetaan siihen pysähtyä. Mä sanon sitten, joo, kun seis ajat sit tosi hitaasti siinä reunassa. Oho, nyt meni liian taakse. Joo, pakitan. Seis. Victor pikkasen taakse. Victor 3.
Lisää. Ollaan teidän takana tässä Eko 7 Northeast. Kaksi kertaa lisää. Kolmonen saa, me näitä ojien kanssa päälle, että saa tuo tykki osoittamaan tuonne. Ja pikkasen eteenpäin, puolikas eteenpäin. Vielä lisää. Ja lisää. Kymppi Victor 2. Laitan Victor 2. Onko ollut mitään havaintoja siitä toisesta vaunusta? Nyt yksi on disabloit. Ilmeisesti North Eastiin Echo 9. Ootte sitä Victor 2? Tykki nyt on suuntaan osoittaa Jänki 2 alueelle. Korjaa Jänki 5, North Eastin rakennus näkyy siihen oikealla puolelle. Kymppi. Joo, no ollaan tässä. Kolmonen ykkönen. Me ehkä pystyttäis vaunua kääntelemällä sit vaikuttaa tonne Nordin mettään ainakin. Hitaasti ja varmasti. Mutta kohdekylä ja omia joukkoja on noin suunnassa 340. Puolella vihollista noin 50 metriä, vai onko siellä omia? Ei mitään, jos ensin mä tiedät mun vieressä vihollinen, mä oon kuollut, rip. Hei, liikettä pellolla suunta 20. Yksittäinen jalkaväki taistelee. Ja vaunu! Käännä oikein, oikeana oikealle. Käännä 20. Kakkonen lähikontaktissa jonnekin itään, southeastiin, Echo vitosesta pohjoiseen, ei mitään. Oi vitsi, nyt on hollilla. Ai, nyt näkyy. Vasen. Vasen. Vihollisen vaunu liikkuu Echo 9:stä northwestiin. Joo, näyttää osuvan aika hyvin. Sinne antaa soittaa. Victor 3 yrittää vaikuttaa vihollisen vaunu. Taakse, pikkasen. Nyt semmonen Maker-projekta tästä nyt karkku lähti. Vittu tuhota se vaan, kun ollaan tähän. Pikkusen menee alas, mä otan taakse. Tango vitoseen. Koita siitä. Ampu lisää. Menee ylös. Mä eteenpäin. Menee alas, oota. Anna mennä vaan. Vähän taakse. Joo. Nyt on hyvä korko. Pikkusen menee yli. Se tykki potkii ylöspäin aina. Mutta ottaa pikkusen eteen. Nyt näyttää hyvältä. Okei, okay, tässä on oikein. Tovi tulee. Vittu! Meni paskaksi. Onks kukaan hengissä? Ota irti. Victor 3 tuhot. Hyppäsin ulos. Ootteko kunnossa? Miksi ulkona? Kunnossa. Kykee ulkona. Joo, se tuli kolme. Kunnon pestis. Jees, liikuttaa vaan pestis. Onks sillä roriat? On. Joo. Jees, oijaa meitä pammeja pestis. Vasemmalla ja oikealla kuuluu vaunut. No, taitaa olla omia vaunuja. Vihollisella on kaksi vaunua. Vemari ääni North Northeast, talo oikea puolella. Miksi suojaa vestiä? Tää on arkilla no. Kautta normaalisti. Jatketaan liikkeelle. Mikä suunta? Suora nortti. Mennään tässä ojassa tien vasemmalla puolella. Kahtakamassa mä oon tullut ojassa. Päästään eteen, mä johonkin vastaan.
Whisperille. Meidän JVR. Miksi pitää tehdä saatte? Thank you.
No niin, tähän missä oli se talo tulla? Missä näet se äijä harsin? Suunta 340, 50 metriä. Kaksi kerroksinen keltainen talo. Pusketaan, tässä on tämä aita ja talo siitä norttipuolelta. Ja miksu suojaamaan tähän sinne peltipaskan nurkalle justiinsa. Sitten minä ja Haaris mennään. Se on jotain... Ei, onko tuo vihollinen? Se oli joku Bemarin miehistä. Omia suunnassa vesti. Miksu rakennuksen ulkopuolella saotti kulmassa täystä Northwest? Haaris alakerros. Kuitti Haaris täystä kätösen Northwestiin, mä kahtelin Northiin, Northeastiin. Ollaan tässä vähän aikaa. Kuitti tälle, mä putsaan tähän alakerran loppuun. Alakerta tyhjä, autotallissa on huonsa. Se vihollisen paunu on nyt tuottu. Se on ollut äsken. Joo, helvetin. Ryhmä tavattaa siinä alakerrassa Nordista päädyssä. Lähetään puhista muuten Nordista. Miksi? Liikettä Westin talo oma. Pitäisikö meidän liittää noi? Kyllä, etpä äkkiä sen Westin talo. Kakkonen, mä olen ainoa ketä on jäljellä. Tähästän. Ei tiedä mitä lämäri on olemassa, ei varmaan. Onko amerikkalaisia taistelijoita? Tuolla Trade ilmeisesti. Tällä Opryn joukkueen johtaja. No niin, joukkue. Mulla on piikillä. No niin. Opryn joukkueen johtajasta kävelee. Tätä minun ääntä kohti. Ei oo asetta kädessä, selässä. Viktor Kakkonen tiedot, eikö siis... No kumminkin pitkän tiedosta, Offerin johtaja haluaa antaa, jos kävelee meitä. No niin, otappa sä Essien tiedot. Joo. No niin, sitten tiputa kaikki hassi. Selvä. Täältä tulee pistooli taas, kun sitä älkää yllättää. No niin, kävele vaan loppumatkin tänne talloon. Ottakaa talon ulkopuolelta suojassa. Saanko antaa radiossa käskyn, niin pudottaa aseet. Saat antaa. Kymppi kaikille yksiköille, jotka kuulevat tämän viestin. Antautukaa, pudottakaa aseet. Tulkaa suuntaan Southeast. No niin, skannatkaa sinne Northwestiin. Yes, sieltä tulee 5 tai 6 jätkää. Joo, Arklana. Se on ainoat miehet jäljellä. Tulee vaan tänne sisään. Northwest. Yes. Ei meillä ole tosiaan enää yhtään ammuksia jäljelläkään. Joo, mennään vaikka. Onko lupa ampua, jos on ase kädessä? Selvä.
Sieltä tulee nyt mun 5. ROE, onko lupa ampua, jos on ase kädessä vihollisella? Onko sillä ase kädessä? En näe, mut jos näen. Jos näet, että on ase kädessä, on antanut käskyt, että on pitänyt kuuttaa ase. Jos tulla ase kädessä, niin se on. Pyrkii tiedottaa Tango 8, Vesti, tuo punainen talo täällä on Offerin. Voitte Victor Kaakkonenkin tulla siihen risteyksen, vaikka Offer tulee antaa tummatena. Jaha, niin, taistelitte. Me ollaan pistellä tankkuus. Mut joo, oli hauskaa. Taistelitte. Vähän nopeasti. Itse asiassa voidaan laittakaan pelin poikki. Liikettä Vesti. Joo. Ei oo asetta kädessä. Mä pistän pelin poikki. Kaksi muuta ilmakäsettä. Ne äijät nilkutti siellä.